Huomenta, Vapiksen pastori Harri tässä. Ihan huippua, tänään meinaan juhlitaan joulun avausta Pyhäniemessä vihdoinkin. Uskon, että jouluvalmistelut niin koulussa kuin seurakunnissa ovat käynnistyneet toden teolla. Ja meidän Vapiksen seurakunnan teema tälle joululle on ollut lause, joka kuuluu näin. Juuri tällaisia hetkiä varten on joulu meille annettu. Tästä lauseesta olemme rakentaneet näytelmän, joka tullaan esittämään koko perheen joulujuhlassa 9.12. Näytelmä vie meidät keskelle tämän ajan joulun odotusta ja siitä aivan toisenlaiseen jouluun vuoteen 1939 sodan keskelle. Joulu on suurimmalle osalle meistä ilonjuhla, mutta ei aivan kaikille. Joulun aika voi olla tosi raskastakin aikaa, se voi sisältää menetyksiä tai nostaa esiin kipeitä muistoja. Joulun alkuperäinen idea on kuitenkin aina Jeesus. Siksi olkoon joulusi inhimillisellä mittareilla hyvä tai huono, onnellinen tai onneton. Mutta kun Jeesus on sen Herra, selviät, löydät ilon ja saat lohdutuksen hänestä, olipa elämäsi millaista tahansa. Koska juuri tällaisia hetkiä varten on joulu, luo Jeesus meille annettu. Hyvä ystäväni tenori Reijo Ikonen kertookin tähän loppuun yhdestä joulun samalla surullisesta, mutta samalla lohduttavasta kokemuksestaan. Ole hyvä, Reijo. Hei, minä olen Reijo Ikonen, tenori, oopperalaulaja. Ja mä olen saanut aina jouluna laulella ympäri Suomea kauniita joululauluja. Ajatukset aina jouluna palaa lapsuuteen ja niihin hyviin kokemuksiin, mitä sain kokea nuorena lapsuuskodissani. Mutta elämä kun jatkui ja minusta tuli vähän vanhempa, niin sitten minun elämässä ei enää kaikki joulut sujunutkaan niin kuin lapsuuden aikana. Ja sattui semmoinen ikävä vuosi 1999, kun vaimoni sairastui vakavasti ja minulla on 12- ja 14-vuotiaat lapset ja heidän kanssa sitten otimme vastaan tämän ikävän tiedon. Se oli niin rankka kokemus meidän perheelle, että minun piti ihan mennä tuonne Porvoosen kirkkoon alttarille ja polvistua rukoilemaan Jumalaa ensimmäistä kertaa niin, että Jumala kuulisi mun rukoukset. Ja mä rukoilin, että jos Herra olet olemassa, niin lähetä Jeesus auttamaan minun sydämeeni, tuomaan rauhaa ja tänä jouluna jonkunlaista jouluiloa meidänkin perheeseen. Ja kävi kuitenkin niin, että sinä jouluna 20. päivä minun vaimoni nukkui pois, mutta hän nukkui sinne iankaikkiseen elämään ja se lohdutti meitä kovasti. Sinä jouluna ei kauheasti ollut joulutunnelmaa tietysti, kun lasten äiti oli nukkunut pois, mutta kuitenkin otin Raamatun esiin ja luin lapsilleni jouluevankeliumin, koska siinä oli ilosanoma kaikkeen maailmaan. Ja Jeesus-lapsi syntyi seimeen ja meidän syntien tähden. Ja se lohduttaa tänäkin jouluna minua ja tyttäreni monesti pyytää, että iskä lue jouluevankeliumia meille. Ja se on joka perheessä suotavaa, että tänä jouluna olisi rauhaa ja jouluevankeliumi kaikuisi joka kodissa. Toivotan teillekin oikein hyvää joulua, mutta tulkaa nyt kuuntelemaan koko perheen joulujuhlaan lauantaina 9.12. kello 18 Kihniön yhtenäiskouluun. Siellä mulla on mukana nykyinen vaimoni Ulla-Stiina, joka säästää minua harpulla ja pianolla ja sitten siellä on paljon muitakin esiintyjä. Toivottavasti nähdään silloin. Hei hei!